Tervehdys kaikille. Mä olen Henrik Vuorisalo, anestesialääkäri. Olen toiminut anestesialääkärinä täällä HUSin P:n sairaalassa nyt reilu 10 vuotta. Ja tekonivelpotilaitahan on hoitamassa useita ammattiryhmiä ja tekonivelpotilaita on anestesialääkärin oikeastaan aika mukava hoitaa, koska monet potilaat on jonkun aikaa jo miettineet ja pohtineet tätä leikkaukseen tulemista ja jonkin verran on jo vaivoja ollut ja sitten kun siihen leikkaukseen päästään, niin usein potilaat on aika tyytyväisiä sitten siihen hoitoon ja lopputulokseen. Siihenhän me kaikki ammattilaiset täällä P:n sairaalassa pyritään, että tekonivelleikkaukseen tuleva potilas saisi mahdollisimman turvallisen ja miellyttävän kokemuksen tämän leikkauksen ympärillä ja leikkauksesta olisi sitten apua ja lisää elämänlaatua sinne arkeen ja tulevaisuuteen. Meillä on paljon kirjallista etukäteismateriaalia jaossa ja sen lisäksi meillä on nuo Terveyskylän nettisivut, missä löytyy paljon tietoa ylipäänsä leikkauksista, myöskin erityisesti tekonivelleikkauksista sekä leikkauksen jälkeisestä kivun hoidosta muun muassa. Sieltä on hyvä katsoa tietoja ja tässä esityksessä käyn läpi muutamia anestesiaan ja kivunhoitoon liittyviä näkökohtia. Leikkaukseen voidaan edetä silloin, kun potilas ja häntä hoitavat ammattilaiset on sitä mieltä, että leikkaukseen on järkevää lähteä. Usein tekonivelpotilaat tulee tietenkin jonkinlaisella lähetteellä ja käy keskusteluja sitten ortopedin kanssa siellä poliklinikalla ja päätetään sitten siihen leikkaukseen etenemisestä. Ideanahan aina on se, että leikkauksesta tulisi enemmän olla hyötyä kuin haittaa. Tekonivelleikkaushan on yleensä ajatellaan, että se on hyvä tai jopa erinomainen hoito siihen vaivaan silloin, kun on nivelrikkoon erityisesti liittyviä oireita ja useimmiten siitä saadaan hyvää apua siihen elämänlaatuun ja arkeen. Kuitenkin täytyy ajatella, että kyseessä ei ole mikään ihan pieni leikkaus, vaikka nyt ei tavallaan mihinkään elimistön suuriin onteloihin kajota, mutta kuitenkin sen verran iso leikkaus kyseessä, että kyllä siinä kuitenkin tämmöinen elimistön yleinen stressireaktio tavallaan käynnistyy ja tietenkään täysin riskitöntä tämä homma ei ole. Ajatellaan, että jos on muita sairauksia, perussairauksia niin sanotusti, niin niiden olisi hyvä olla aika hyvässä tasapainossa ennen kuin tämmöiseen isompaan leikkaukseen lähdetään. Jos on esimerkiksi jonkinlaisia tämmöisiä epäselviä oireita ollut viime aikoina, esimerkiksi rintakepuja, hengenahdistusta, epäselviä vaikkapa huimauksia, tämän tyyppisiä asioita, niin nämä olisi hyvä kaikki selvittää hyvissä ajoin ennen siihen leikkaukseen tulemista. Samaten kaikki tämmöiset akuutimmat infektiotilanteet tai muut niin ei ole toivottavia just siinä leikkauksen hetkellä. Suositellaan tietenkin, jos tupakkaa polttaa, niin suositellaan ehdottomasti tupakoinnin lopettamista hyvissä ajoin ennen leikkausta. Tai oikeastaan aina parempi, jos missä tahansa vaiheessa pystyy sen tupakoinnin lopettamaan. Tupakointi lisää kaikenlaisia haavainfektioriskejä ja muita leikkaukseen liittyviä komplikaatioita. Tupakoinnin lopettamiseen on saatavilla myöskin erilaisia apukeinoja nykyisin monesta eri paikasta, joten siinä kannattaa olla aktiivinen. Alkoholin käyttöä samaten suositellaan lopettamaan, ainakin jos on semmoista runsaampaa alkoholin käyttöä. Hyytymiseen vaikuttavat tämmöiset luontaistuotteet, omega-3 kannattaa lopettaa myöskin hyvissä ajoin. Ne jonkin verran saattaa lisätä semmoista tihkuvuotoa leikkauksen ympärillä. Ja sitten semmoinen tietysti yleiskunnosta ja lihaskunnosta huolehtiminen tietenkin edistää sitä leikkauksista toipumista. Samaten kaikki tämmöinen hygienistä huolehtiminen, että iho olisi mahdollisimman hyvässä kunnossa sitten, ettei ole mitään ihorikkoja tai piileviä semmoisia tulehduksia iholla tai taipeissa esimerkiksi. Ja suositellaan tietysti, että tämmöiset normaalit rokotukset olisi otettuna hyvissä ajoin ennen leikkausta. Kaikki tämmöiset influenssarokotteet ja koronavirusrokotteet, mitä tarjotaan, niin kannattaa ottaa. Ja useimmiten, jos on nykyisin suositellaan tietyille potilasryhmille myöskin esimerkiksi pneumokokkirokotusta, niin kaikki tämmöiset, mitä tarjotaan, niin kannattaa ottaa. Mehän nähdään aika hyvin tuolta tietojärjestelmistä näistä potilaiden taustatietoja, mutta silti siinä vaiheessa, kun tulette leikkaukseen, niin kysytään näitä erilaisia esitietoja erilaisilla lomakkeilla. Nykyään pyritään sähköisten lomakkeiden täyttöön, mutta joka tapauksessa jollain tavalla
jollain tavalla haastatellaan nämä, että onko taustatiedoissa sitten jotain muutoksia verrattuna niihin tietoihin, mitä meillä on jo käytettävissä. Aiemmat leikkaukset, aiemmat sairaudet ja kaikki lääkkeet ja allergiat tämmöiset sitten tarkistetaan ja sen lisäksi sitten meillä on tiettyjä tämmöisiä rutiinitutkimuksia, joita sitten ohjelmoidaan siinä ennen leikkausta muutamaa viikkoa tai kuukautta aikaisemmin, tällaisia tiettyjä laboratoriokokeita esimerkiksi ja muita tutkimuksia tarpeen mukaan. Lääkelista tarkistetaan vielä siinä hyvissä ajoin ennen leikkausta ja itse asiassa monta kertaa tarkistellaan vielä, onko siihen tullut muutoksia. Joihinkin lääkkeisiin tulee tämmöisiä tauko-ohjeita sitten, esimerkiksi verenhyytymiseen liittyvät lääkitykset, niistä sitten saatte ohjeet, kuinka pidetään jonkin tabletin kanssa sitten taukoa. Samaten diabeteslääkkeissä, esimerkiksi reumalääkkeissä saattaa tulla tämmöisiä ohjeita sitten. Lääkeallergiat tarkistetaan ja kysellään myöskin sitten ennen leikkausta ja päivitetään tuonne tietojärjestelmään. Tästä ihan sellainen maininta, että semmoisia ei kannata ehkä liioitella kuitenkaan allergioita, että jos on jonkinlaisia lieviä sivuvaikutuksia tullut jostakin lääkkeistä, niin välttämättä niitä ei kannata kirjata allergiaksi sitten, koska se saattaa sitten estää asianmukaisen tai parhaan mahdollisen lääkityksen annostelun vähän niin kuin turhaan. Eli jos on lievä oire tullut tämmöinen esimerkiksi vatsaoireet, useimmiten ei ole varsinaisia allergioita, mutta näistä keskustellaan sitten tarpeen mukaan siinä ennen leikkausta. Tämä on tärkeä asia turvallisuussyistä, tämä leikkausta edeltävä paasto eli ravinnottaolo. Oikeastaan sen takia pyritään vain siihen, että mahalaukku olisi oikeastaan tyhjänä siinä vaiheessa, kun sinne leikkaussaliin tullaan, koska siinä leikkaussaalitilanteessa sitten kuitenkin annostellaan tämmöisiä voimakkaampia jonkin verran väsyttäviä lääkkeitä, jotka saattaa vaikuttaa sitten tähän nielurefleksitoimintaan, jolloin pyritään välttämään sitä, ettei sitten tällaista mahan sisältöä tavallaan eksy sinne hengitysteihin. Niin sen takia on nämä paasto-ohjeet, mitkä kerrataan parinkin kertaa ennen sitä leikkausta. Eli pari tuntia ennen leikkausta saa vielä tämmöisiä kirkkaita juomia, pieniä määriä ottaa, mutta sitten tämmöiset maitotuotteet esimerkiksi ja ihan ruoka, kiinteä ruoka, niin siitä pitäisi olla se yli 6 tuntia taukoa. Ja näiden ohjeiden noudattaminen on siinä mielessä tärkeää, että jos on suunniteltu leikkaus, niin sitten joudutaan valitettavasti sitten perumaan leikkaus, jos jostain syystä on tämä paasto jäänyt toteutumatta. Anestesialääkärin tapaatte sitten siellä leikkaussalissa ja leikkaussalissahan meillä on sitten ammattilaisia siinä useampia. Leikkaustiimiin kuuluu 3-5 hoitajaa, lääkintävahtimestaria, kirurgin assistenttia, paljon porukkaa siellä leikkaussalissa teitä hoitamassa. Siinä alussa vielä käydään lyhyesti, tiedot tarkistetaan, että meillä tiedot täsmää varmasti, mitä meillä on ja sitten jos siinä on vielä anestesian tai kivunhoidon suhteen jotain toivomuksia, niin ehditään siinä vielä käydä ne yhdessä läpi. Nykyään me pyritään siihen, että kauheasti tämmöisiä väsyttäviä kipulääkkeitä ei nykyään annostella etukäteen, eli leikkaussaliin yleensä tullaan kävellen ja käydään siinä ne keskustelut sitten läpi. Laskimokan yli asennetaan useimmiten tuon kämmenselän suoneen ja laitetaan näitä tarkkailulaitteita, verenpainemittaria ja sydänsähkökäyrän mittareita ja muuta sen sellaista. Anestesian muotoja näissä lonkan ja polven tekonivelleikkauksissa on oikeastaan toi spinaalipuudutus eli niin sanottu selkäpuudutus tai sitten ihan yleisanestesia eli täysnukutus. Yleensä suositellaan ensisijaisesti selkäpuudutusta. Se on meillä hyvin käytetty ja useimmiten potilaat on siihen hyvin tyytyväisiä. Se on pikkasen ekologisempi kuin yleisanestesia ja ehkä hituksen turvallisempi. Siinä ei ihan niin paljon tarvitse antaa lääkeaineita eikä tarvitse puuttua oman hengityksen toimintaan niin paljon kuin yleisanestesiassa ja
Nämä on syitä, minkä takia sitä sitten suositellaan. Jonkin verran tutkimuksissa myöskin näyttää siltä, että spinaalipuudutus siinä leikkauksessa saattaisi vaikuttaa myöskin ihan siihen leikkauksen hyvään lopputulokseen. Nämä erot on aika pieniä. Joskus on tilanteita, että sitä selkäpuudutusta ei pysty laittamaan jonkin tämmöisen lääkityksen, hyytymiseen vaikuttavan lääkityksen tai sitten semmoisen hyvin hankalan selkärangan anatomisen ongelman vuoksi, mutta useimmiten saadaan hyvin se laitettua ja yleisanestesia on sitten tosiaan toinen vaihtoehto ja potilaan toiveet otetaan tässä huomioon ja anestesialääkäri päättää sen anestesian muodon sitten. Tässä on tästä selkäpuudutuksesta tosiaan vielä, eli käytetään tämmöistä ohutta neulaa, tuonne alaselän nikamien väliin viedään neula. Potilas yleensä kylkiasennossa siinä ja siinä voi etukäteen antaa myöskin vähän laskimoon semmoista rentouttavaa lääkettä ja tosiaan ohuella neulalla viedään toi puudutusaine sinne selkäydin nesteen joukkoon. Sieltä sitten mukavasti puuduttaa ton alavartalon sitten muutamaksi tunniksi ja siinä ei sitten tunne kipua lainkaan. Usein selkäpuudutuksen lisäksi sitten saatetaan annostella vähän rentouttavaa lääkettä, jopa niinkin paljon, että potilas oikeastaan nukahtaa siinä leikkauksen ajaksi. Hengittää kuitenkin niin kuin itse. Spinaalipuudutuksen vaikutus loppuu tosiaan muutamassa tunnissa ja heräämässä sitten ollaan sen aikaa, katsotaan, että jalkojen alaraajojen tuo toiminta palaa sopivasti ja siinä vaiheessa sitten, kun se alaraajojen toiminta palautuu, eli sanotaan, että kun polvet alkaa mennä koukkuun jo ja puudutus alkaa hävitä, niin siinä vaiheessa sitten alkaa sitä kipuakin jonkin verran tulla ja päästään sitten siihen kivunhoitotilanteeseen pohtimaan. Jonkin verran laitetaan myöskin tämmöisiä kivunhoitopiuhoja tonne selän puolelle. Epiduraali- tai spinaalikatetri saatetaan joskus laittaa sitten, jolloin voidaan annostella sitä puudutusainetta sitten leikkauksen aikana lisää. Yleisanestesia eli nukutus tapahtuu sitten sillä tavalla, että annetaan happea kasvoille tuommoisen maskin kautta ja sen laskimokanyylin eli tippakanyylin kautta annostellaan niitä nukuttavia lääkeaineita. Siinä sen verran se oma hengitys lamaantuu, eli sitten täytyy tosiaan laittaa tuommoinen hengitysputki sinne nielun ja henkitorven alueelle sitten, ja hengityskone huolehtii siitä hengityksestä sen leikkauksen ajan sitten. Annostellaan useita lääkeaineita sitten sen leikkauksen ajan niin kauan kuin tarvitaan, ja sitten kun leikkaus alkaa lähestyä loppua, niin noiden lääkkeiden antaminen sitten pikkuhiljaa sitten vähennetään ja potilas siinä sitten herää sopivasti. Muutama sananen kivunhoidosta. Meillä suomalaisillahan on sitä kuuluisaa sisua ja se on tietysti hyvä tässä toipumisvaiheessa, mutta ihan liikaa ei kuitenkaan kannata sen kivunhoidon kanssa niin kuin kärvistellä, että ajatellaan, että se kivunhoito on kuitenkin hyvin tärkeää tämän toipumisen kannalta, että elimistö pääsee vähän niin kuin rauhoittumaan, että ei olla semmoisessa jatkuvassa jännitystilassa ja tärkeää erityisesti tekonivelleikkauksen jälkeen, että päästään siellä vuodeosastolla sitten nopeasti hoitohenkilökunnan ja fysioterapeuttien avustamana sitten liikkeelle tekemään erilaisia tärkeitä harjoitteita ja silloin ei se kipu saa olla niiden harjoitteiden tekemisen esteenä. Kipua tietysti jonkin verran tässä leikkauksen jälkeen on ja tavallaan se kuuluu asiaan, mutta sen kivun pitää olla semmoisella siedettävällä tasolla, että pystyy sitten yöllä tosiaan lepäämään ja päivällä sitten sen verran liikkumaan, että saadaan hyvin sitä lihaskuntoa sieltä ylläpidettyä ja näitä liikelaajuuksia niille nivelille sitten harjoitettua. Ja muutenkaan semmoinen jatkuva kiputila ei ole elimistölle muutenkaan pidemmässä määrin niin kuin hyvästä, että kannattaa se kipu hoitaa hyvin. Useimmiten näissä leikkauksen jälkeisissä tilanteissa yhdistellään useita lääkeaineita ja se voi vaikuttaa vähän aluksi, että aika montaakin eri pilleriä ja eri väristä nappulaa tuodaan sitten ja siinä on ideana tavallaan se, että vähän eri mekanismeilla vaikuttavia kipulääkkeitä tosiaan annostellaan ja saadaan niiden tehot
esiin ja sitten toisaalta haittavaikutukset pidettyä sitten hallittuina. Sitten tietenkin prosessin edetessä lääkitystä useimmiten päästään vähentämään asteittain ja tarvittaessa myöskin käytetään erilaisia puudutuksia, jos on hankalampaa kipua ja sitten kaikki kylmä- ja asentohoidot on myöskin tietysti käytössä. Parasetamoli on vanha tuttu kipulääke, monille tuttu ja sehän ei useinkaan yksinään riitä tämmöisessä leikkauksen jälkeisessä tilanteessa kivunhoitoon, mutta siinä on se hyvä puoli, että se on aika turvallinen, hyvin siedetty ja toimii siinä kipulääkityksessä niin kuin osana, voi sanoa niin kuin vähän niin kuin pohjalla ja sen takia se on useimmiten käytössä tuommoisten 2-3 gramman vuorokausiannoksina. Tulehduskipulääkkeet on monille tuttuja kauppanimillä, esimerkiksi Burana, Ketorin, Voltaren, Arcoxia, paljon käytettyjä lääkeryhmiä ja erityisesti tämmöisessä luuleikkaustilanteessa niin nämä on useimmiten hyvä apu siihen kivunhoitoon ja jonkin verran on sitten tietysti monilla potilailla tilanteita, että ei välttämättä pystyneet kauhean isolla annoksella tai kauhean pitkään käyttämään. Niillä oli jonkin verran haittavaikutuksia esimerkiksi tuonne mahasuolikanavaan ja munuaisiin ja myöskin jos on sydänverenkiertoelimistön sairauksia, niin ei suositella kovin pitkää aikaa ainakaan näiden käyttöä. Mutta usein jonkinlaisella annoksella ainakin siinä alkuvaiheessa pystytään käyttämään ja toimii hyvin siinä muun kipulääkityksen osana. Opioideja ei kannata myöskään turhaan pelätä tässä heti leikkauksen jälkeisessä alkuvaiheessa. Eli kyllä tosiaan niitä vahvoja kipulääkkeitä alkuun siinä annostellaan ja useimmiten ensimmäisenä päivinä onkin ihan tarpeen. Niitä on olemassa tämmöisiä pitkävaikutteisia valmisteita, ne useimmiten pari päivää ainakin annostellaan näitä suun kautta yleensä tosiaan ja sitten on myöskin tämmöisiä nopeavaikutteisempia liuoksia ja tabletteja tästä lääkeaineryhmästä. Sitten meillä on näitä astetta lievempiä tai sanotaan keskivahvoja opioideja, jotka on monille myöskin tuttuja, etenkin jos ne nivelet on ollut kipeitä jo etukäteen, niin sitten on usein tekonivelpotilaille jo tutuksi tulleet nämä Panacod, Tramal-tyyppiset lääkkeet ja niitä sitten leikkauksen jälkeenkin sitten tosiaan usein käytetään jonkin aikaa. Tässä on sellainen tilanne tietysti tämän kivunhoidon kanssa, että se kipu tavallaan muuttuu, että jos se etukäteen se nivelen seutu on ollut kovin kipeä ja se kipu on tavallaan se syy, mikä on ollut pääasiallinen aihe tälle leikkaukselle, niin se kipu vähän muuttuu, että toki se hankala nivelpinta korjautuu saman tien keinomateriaalilla, mutta sitten tilalle tulee sitä haavakipua ympäröivistä kudoksista sitten. Se on vähän erilaista kipua. Usein ajatellaan sillä lailla, että jos on ollut valmiiksi jo kipeä se seutu tai muuten ylipäänsä kiputiloja paljon, niin silloin valitettavasti leikkauksen jälkeinenkin kiputilanne on usein vähän hankalampi. Sen takia näitä opioideja tosiaan siinä alkuvaiheessa kannata turhaan arastella, eli käytetään tarpeen mukaan siinä alkuvaiheessa. Pitkäaikaiseen käyttöön näitä ei suositella, ainakaan rutiinisti, sitä täytyy sitten pohtia, jos näyttää siltä, että pidempään on tarvetta näille, mutta semmoisessa pitkäaikaisessa käytössä näiden teho sitten valitettavasti vähän heikkenee ja nämä sivuvaikutukset sitten tavallaan tulee ehkä vahvemmin esiin, mutta tosiaan lyhytaikaisessa käytössä on usein käyttökelpoisia. Ja nykyään on myöskin paljon muista lääkeryhmistä käytössä näitä erilaisia lääkkeitä, mitä voidaan tässä kivunhoidon tukena käyttää. Eli ei kannata ihmetellä, jos Googlesta katsoo, että tämä onkin oikeastaan epilepsialääke tai tämä on oikeastaan niin kuin mielialan lääke, vaan näistä lääkeryhmistä tosiaan nämä lääkeaineet on todettu sitten auttavan tässä kivunhoidossa myöskin sitten osana sitä monialaista kivunhoitoa. Ja näitä voidaan usein sitten kokeilla muun kipulääkityksen lisänä. Ja ainakin siinä alkuvaiheessa tosiaan niin usein saatetaan käyttää näitä erilaisia puudutuksia. Polventekonivelessä rutiinistikin laitetaan nykyään semmoinen paikallispuudute sinne uuden tekonivelen ympärille. Ja tarvittaessa voidaan tällaisia erilaisia johtopuudutuksia siinä alkuvaiheessa sitten käyttää. Kotiutumisvaiheessa huomioitavaa
Nyt meillä on yritetty tässä vuosien varrella oikeastaan lyhentää näitä hoitoaikoja sillä ajatuksella, että koti on ihmiselle usein se paras paikka ja siellä tavallaan pääsee nopeasti siihen normaalin arjen alkuun ja sen takia tavallaan ei rutiinisti enää pyritä mihinkään kauhean pitkiin vuodeosastohoitojaksoihin, että aika nopeasti tosiaan kotiin ja nyt ihan viime aikoina on myöskin aloiteltu tällaista päiväkirurgista toimintaa myöskin tekonivelleikkausten osalta. Eli jopa samana päivänä tietyissä tilanteissa voidaan kotiutumista sitten harkita. Tavanomaisesti ehkä 1-3 vuorokautta on se sairaalassa oloaika. Ja tosiaan kipulääkitystä vähennetään asteittain ja siitä annetaan sitten ohjeet ja kaikki reseptit sitten siinä kotiutumisvaiheessa viimeistään tai osa resepteistä saatetaan tehdä jo etukäteen, jolloin näitä kipulääkkeitä voi varata sinne kotiin jo valmiiksi. Ja vaikka äsken sanoin tosiaan, että opioideja ei kannata turhaan pelätä tai arastella, niin tietenkin sitten kun kolmiolääkkeitä kyseessä, niin tietenkin se autolla-ajo ja tarkkaavaisuus täytyy siinä alkupäivinä sitten muistaa, että niillä voi olla vaikutuksia siihen. Ja toki sitten ne tekonivelleikkauksen jälkeen tietysti raajojen toiminta muutenkin vaatii vielä vähän totuttelua, niin kannattaa ennakoida sillä tavalla, että autolla ajoa ei suunnitella ensimmäisinä kotiutumisen jälkeisinä päivinä. Nykyään ajatellaan, että kun tämmöinen leikkaushoito suunnitellaan hyvin ja leikkaukselle on todettu selkeä tarve ja mikäli nämä perussairaudet on hyvin tasapainossa ja ei ole mitään akuuttia muuta infektioita tai muuta hankalaa sairaustilannetta käynnissä, niin ajatellaan, että tämmöinen leikkaustoiminta on kyllä nykyään hyvin turvallista ja etenkin anestesia katsotaan nykyisin olevan hyvin turvallista. Nämä edellä mainitut asiat, kun on otettu huomioon. Jonkin verran tietysti täytyy muistaa, että erilaisia oireita voi sitten tietenkin tulla ihan siitä leikkaustilanteesta. Jonkin verran voi olla mustelmia esimerkiksi näiden suonikanyylien kohdalla. Hengitysputkesta voi tosiaan seurata vähän kurkkukipua ja erilaisia pieniä vaivoja tai ongelmia voi ilmetä, mutta nykyään tosiaan ajatellaan, että tämmöiset vakavat haitat ihan anestesiasta ovat niin kuin hyvin harvinaisia. Nämä riskit on koottu tuonne meidän nettisivuille, josta niitä voi sitten tarkemmin käydä lukemassa. Tässä oli tärkeimmät asiat nyt anestesiaan ja kivunhoitoon liittyen ja lisätietoa tosiaan saatte sitten leikkausta edeltävillä käynneillä ja kirjallisesta materiaalista sekä Terveyskylän sivuilta. Peijaksen anestesialääkäreiden ja leikkausosastojen henkilökunnan puolesta toivotan teidät tervetulleeksi leikkaukseen ja pyritään siihen, että saatte leikkaushoidosta mahdollisimman hyvän avun siihen arkeen ja elämänlaatuun.